Tadam! Rahapodin jakso 335. Sellainenkin pemari löytyy. Muistaakseni. No niin, anyways. Tänään aiheena maailman 8 ihmettä. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Ainutlaatuisia ihmeitä. Ja niitä on 8 kappaletta. Ei Kyllä. 1, ei 2, ei 3, vaan 8. Ja käydään nyt ne kaikki läpi. Juu. Nämä ensimmäiset 7, ne ilmestyvät jo ennen Jeesusta. Joo, ja ne on niin kuin, pitäisi olla kaikille, jotka on käynyt Suomen laadukkaan peruskoulun, niin kaikilla tiedossa. Mutta kerrataan ne nyt vielä. Ne nyt vielä Jos on silmä vähän lupannut siellä takarivissä ja älykännykkää räplätty, niin käydään ne ensimmäiset 7 läpi ennen kuin päästään siihen grande finaaliin. No joo. No niin, ensimmäisenä on Artemin temppeli. Artemin temppeli 300 ennen ajanlaskun alkuun ja vajaa 300 ajanlaskun alun jälkeen oli Efesoksen lähellä nykyisessä Turkissa sijainnut jumalatar Artemiille omistettu temppeli. Elikkä temppeli. Iso, hieno palatsi. Artemiin temppeli. Marmorisen temppelin kattoa kannatteli yli 120 metriä korkea veistoksen koristeltua pylvästä. Yli 100, mieti. 20 metriä korkeat pylvästä. 20 metriä. Se on, jos kerros nykyisessä asunnossa, rakennuksessa on niin kuin asuintalossa, niin 4-5 kerrosta ehkä olisi 20 metriä, mä sanoisin. Joo, ja ne on niin kuin yhtä palasta, yhtä palaa ilmeisesti. Ja yli 300 vuotta ennen kuin Jeesus ilmestyi. Joo. Mutta tässä kävi nyt sillä tavalla, että gootit tuhosi tämän 268 vuonna jälkeen ajanlaskun alun. Voi. Okay. Voi. Eli sitä ei ole enää. Ei ole. Mutta se oli kiva, että se oli. Se on nyt yksi näistä ihmeistä kuitenkin. Joo. No sitten oli 2. Babylonin riippuvat puutarhat. Babylonin riippuvat puutarhat noin 600 ennen ajanlaskun alkuun ja sitten toinen vuosisata jälkeen sen rakensi hallituskaudellaan tämmöinen kuin Babylonin kuningas Nebukadressar II vuoristoisessa Mediasta kotoisin olleen vaimonsa Amytiksen iloksi. Ihan vaan huivaa. Joo. Puutarhat olivat pengerrettyjä ja muistuttivat vuoristomaisemaa. Niiden sivujen pituudeksi on kreikkalaisessa tekstissä kerrottu 120 metriä ja korkeudeksi 25 metriä. Hetkinen, mitenkä niin korkeudeksi? Epäilet sä näitä kreikkalaisia tekstejä? 120 metriä pituudeksi, sivujen pituudeksi. Joo. Ja korkeudeksi 25 metriä. Oliko nämä niin kuin 25 metrin korkeudessa? Riippuvat puutarhat. Joo. Kyse on ihmeestä. No niin just, joo. Totta. Mutta valitettavasti tässä Babylonin riippuvat puutarhat 7 ihmeestä ainoa, jonka olemassaolosta ei ole varmuutta. Mitä? Oikeesti? No siitä ei nyt ole TikTok-video tästä. Että... No jos ei ole TikTok-video, niin sitten se ei ole ollut olemassa. Ai niinkö se menee nykyisin vai? No eikö se niin ole? All right. Okei, mutta siis tällaisiakin juttuja pääsee tähän niin kuin, maailman 7 ihmeisiin. Sellainen, että tällainen niin kuin, 3000 metriä korkea spiraalirappu kuuhun, mutta sen olemassaolosta ei ole ihan varmuutta. Hei, älä ole noin skeptinen. Nyt mennään nyt 3. Noniin. Sitten 3. Faaroksen majakka. Faaroksen majakka noin 280 ennen Jeesuksen tuloa ja 1300 sen jälkeen oli egyptiläisen satamakaupungin Aleksandrian edustalla sijainnut majakka, jonka Ptolemaios II Philadelphos rakennutti marmorista. No niin. Se oli ehkä 135-metrisenä aikanaan Gizan pyramidien jälkeen maailman korkein rakennus, eli maailman korkein rakennus. Se on melkein 2 kertaa Helsingin stadionin torni. Aikamoinen pytinki siihen aikaan ja marmorista, mieti. Se on kyllä aika ihme ollut. Kyllä siinä joku on joutunut rehkiä vähän. Mutta tätä ei tuhonnut gootit. Sen valitettavasti tämän majakan tuhos maanjäristys 1303. No sepä nyt oli ikävää, koska se olisi aika mieletöntä nähdä se. No siis mä sanoisin, että se olisi jo syy lähteä Aleksandriaan nykypäivänäkin, jos siellä tuommoinen 135-metrinen marmorinen majakka seisoo. No kyllä. No sitten 4. Gizan suuri pyramidi. Tämä Keopsen pyramidina rakennettu noin 2500-luvulla ennen Jeesusta. Jesus. Oli Egyptin Gizassa sijaitseva pyramidi, joka rakennettiin Faaraa Khufun hautamuistomerkiksi. Ei ollut pelkkä risti, oli tämmöinen iso pyramidi. Maailman 7 ihmeestä Gizan suuri pyramidi oli ainoana säilynyt nykypäivän asti. Ei maanjäristys, ei gootit,
Ei natsit. Ei mikään. Tämä on vielä siellä. Ja mä veikkaan, että en ole käynyt siellä, mutta varmaan näyttävä kapistus. No on se nyt varmaan. Jos sä mietit, että se on niin kuin, siis 2500 vuotta ennen Jeesusta, niin siis nyt me eletään 2023 jälkeen, niin tässä olisi vielä niin kuin 500 vuotta pitäisi venata, että se on niin kuin vastaisi sitä. Se on niin kuin oikeasti tosi vanha. Joo, 4500 vuotta näin nopeasti laskettuna. Niin siinä on joutunut orjat pinnistelee sen. Saada se. Ai sä meinaat, että ne ei ole niinku itse bykannut sen? No sanotaan näin, että se on vähän ihme, että miten ne lohkareet on liikkunut siihen aikaan, mutta se on eri tarina. Joo. No sitten vitosenan Halikarnassoksen mausoleumi. Halikarnassoksen mausoleumi, se oli noin 1350 ennen Jeesusta ja 1400 jälkeen. Oli 45 metriä korkea marmorinen hautakammio, taas marmorinen. Se on jotenkin tämä marmori liittyy näihin ihmeisiin. Kyllä. Ja jonka Kaarian kuninkaan mausoloksen leski Artemisia II rakennutti Halikarnassokseen nykyiseen Turkkiin. Mutta sitten kävi semmoista, että johaniitat, ketä ihmettä ne onkaan, onko ne entisiä gootteja sitten käyttivät 1400-luvulla mausoleumin raunion rakennuskivet omaa linnakkeeseensa rakentamiseen. Eli ne otti ne marmorit siitä ja rakensi jonkun toisen pytingin ja nyt ei tätä mausoleumia enää jäljellä. No voi. Oliko se nyt kivasti tehty? No tämäkin oli silleen, että 1750 vuotta noin pystyssä, niin eihän se nyt ole kiva ottaa siitä marmorit ja... On se nyt vähän turhaa. Nyt ei ole syytä lähteä tänne Halikarnassokseen katsomaan tätäkään pytinkiä, tätä ihmettä. No niin, just näin. Mutta hei, tässä on vielä pari tiukkaa ihmettä jäljellä. Kutosena on Roodoksen kolossi. Eli tämmöinen Roodoksen kolossi noin 290 ennen Jeesusta ja 227 jälkeen oli Roodoksen kaupungin pystyttämä 30 metriä korkeava auringonjumala Heliosta esittävä pronssipatsas. No nyt päästiin marmorista eroon kuitenkin. Joo, no se on niinku pronssi tai marmori, niin ne oli ne kovat jutut siihen aikaan. Mutta sitten, tämä kans tuhoutui. Siinäkään ei ollut gootit, vaan siinä oli maanjäristys vuonna 227 ennen ajanlaskua. Eli se tuli 63 vuotta ehti olla ja sitten se pamahti. No täällä kävi vähän huono tsägä. Tämä oli aika lyhytaikainen ihme. Mutta hei, mietin nyt, että pronssista siihen aikaan 30-metrinen patsas. On se ollut aika hieno. Niin. Jos se olisi rakennettu sillä tavalla niin kuin pyörivälle hiekalle, niin se olisi vielä ehkä ollut olemassa. Se ei olisi, niin kuin kato, tähän moderniin niin kuin maanjäristys varmaan tapaan rakentaa näitä. Niin sitä paitsi se on pronssi. Miten se nyt yksi pikku maanjäristys semmoista pronssipatsasta tässä nyt keikuttaa? En mä kanssa tajua. En mä tiedä, onko se niin kuin uponnut jonnekin mereen sitten. Niin. No. Ja vikana tästä 7 ihmeen listasta on Zeuksen kuvapatsas Olympiassa. Zeuksen kuvapatsas noin 435 ennen ajanlaskun alkuun viiva 425 kautta 475. Okei, ehkä tässä ei ole ihan tarkkaa tietoa, että mitä sille tapahtui ja milloin. Joo. Oli Olympiassa sijainnut 12 metriä korkea norsunluinen patsas. 12 metriä korkea norsunluinen patsas. Miten se on pystytty tekemään norsunluusta? Se oli ihme. Se oli ihan ihme. Aivan. Se on näitä. Niin, totta. Ja sitten tässä tiedetään se, että patsas oli ateenalaisen kuvanveistän Feidiaan valmistama. Ja tämä tuhoutui 400-luvulla. 12 metriä korkea norsunluinen patsas. No kyllä se aikamoinen ihme on, kun sellaista 12 metriä korkeata norsua ei löydy, niin että saatikka, että se luu olisi sellainen niin 12 metrinen. Niin. Mutta kuvanveistää löytynyt tästä kuitenkin. Niin, että siinä mielessä ihan ok. Joo. Mutta siis maailman 7 ihmettä, ja nämä on kaikki ennen ajanlaskumme alkua pistetty pystyyn, ja sitten ne on niin kuin joku tullut tonttiin niin kuin ennen Jeesusta tai just muutama 100 vuotta sen jälkeen. Jotenkin mun mielestä tätä listaa voisi niin kuin, vähän niin kuin pidentää, mutta tämä on vähän niin kuin, jollain tavalla vähän niin kuin siellä biased sinne niin kuin jonnekin muinaiseen mesopotamilaiseen ajanjaksoon. Niin kuin, siis onhan senkin jälkeen tapahtunut vähän ihmeitä. Mutta Se on totta, että minkä takia se päättynyt tähän? Eikö tässä maailmassa ole muita ihmeitä tapahtunut tämän jälkeen? Niin, että kyllä mun mielestä, jos Napoleonille olisi sanonut, että näet sä ton pallon tuolla, joka roikkuu taivaassa, että se on kuu, se pyörii maapallon ympärillä ja ihmiskunta lähtee sinne potkiin pölyä 100 vuoden jälkeen.
150 vuoden jälkeen siitä, kun hän delasi, niin olisikohan se pitänyt sitä vähän ihmeenä? Mä luulen, että hän olisi laittanut sut tyrmään sinne Bastilieen ja mestanut. No varmaan jo. Joo. Sen takia varmaan sitä ei ehdotettu hänelle. Ei kannattanut ehdottaa silloin. Ei. Siis siinä mielessä on vähän jännä tämä maailman 7 ihmettä. Et se on vähän niin kuin mun mielestä, vähän niin kuin biased, mikä se on suomeksi? Ehdollistettu. Puolueellinen. Ei objektiivinen. Ja no jotain sen tyyppistä. No niin, mutta joka tapauksessa korkea aika lisätä tähän 7 ihmeen listaan jotain niin kuin sellaista universaalia, joka on ollut periaatteessa olemassa myöskin ennen ajanlaskun alkua. Sitä ei ehkä tunnistettu samalta, sitä ehkä kerrottu. Sitä ei tunnistettu, mutta se olisi ollut olemassa. Näissä kreikkalaisissa kirjoituksissa ehkä ei samalla tavalla kerrottu sen olemassaolosta. Niin, no en tiedä. Nämä kaikki ihmeet, nämä oli jotain konkreettista, ne oli semmoista näyttävää, ne oli semmoista, että se sai ihmiset haukkomaan henkeään, kun ne näki sen. Niin, no siinä mielessä tämä 8. ihme nyt sitten istuu ihan samaan kategoriaan kaikin puolin. Mutta käytännössä tämä 8. ihme pyyhkii nämä 7 ihmettä, aikaisempaa ihmettä pöydältä, tuosta noin vaan. No kyllä, siis tämä on tällainen, miten se nyt sanoisi, tämä on tällainen sisäisen valaistumisen ihme oikeastaan. Ne, jotka tajuu, ne tajuu, ja ne muut, jotka ei tajuu, niin niistä ei niin paljon väliä. Tarkoitat sä, että kun tämä ihme menee sinne kaaliin lopulta, ihan kuin lamppu syttyisi siellä. Ihan kuin sä kuulisit äänen jostain ylempää, että näin se homma toimii. No periaatteessa voisi sanoa näin, että susta tulee kuolematon. Tämä on kyllä aikamoinen ihme. On se. Ja muistakaa nyt, hyvät kuulijat, te kuulitte sen nyt sitten ensimmäistä kertaa Rahapodista, tämän 8. ihmeen. No mikä se on? Hei, minkä takia sä pidät meidän kuulijat jännityksessä? Miksi et sä vaan kerro, mikä on se maailman 8. ihme? No eikö se kuulu vähän niin kuin, no okei, mennään siihen. Korkoa korolle ilmiö. Korkoa korolle ilmiö. Se on maailman 8. ihme. Ja Einstein ei kutsunut sitä maailman 8. ihmeeksi. Tämä on ihan bullshittia, vaan se on niin kuin, ja tämä on oikeasti ihan bullshittia. Einstein ei ole puhunut mistään korkoa korolle ilmiöstä ikinä. Tai ehkä joskus, mutta se ei ole sanonut, että se on maailman 8. ihme. Okei, sovitaanko nyt tämä? Tämä on oikeasti näin. Se on niinku tällainen niinku urban legend-tyyppinen juttu. Mutta sen sijaan, niin nyt Rahapodissa Jumalan vuotena 2023, niin nyt tämä lyödään niinku tauluun. Jälkeen ajanlaskun alun. Juuri näin. Vähän myöhässä, koska tämä on aina ollut olemassa, mutta kuitenkin. Täytyyhän jonkun tehdä näitä juttuja, kun muut pahvit ei ole tajunnut aiemmin. Ja näin ollen Rahapodi määrittää maailman 8. ihmeeksi korkoa korolle ilmiön. Nyt sitten niin kaikki Wikipedia korjaamaan sillä ryhmänä, että saadaan siellä nämä tiedot niin kuin ajan tasalle. No mikä ihmeen korkoa korolle ilmiö? Sä haluat nyt tiivistää sen ytimen samalla tavalla kuin nämä muut ihmeet oli saanut 5 riviin tiukkaa tavaraa, että mistä tässä ihmeessä on kyse? Juuri näin. No voisi sanoa näin, että tämä on tällaista, niin kuin ehkä tästä syystä, niin tästä ei ole puhuttu aiemmin, koska kansankapitalismi, se olisi ollut aika pelottava käsite joskus ajan laskumme alussa tai ennen sitä. Suomessa? No maailmalla ylipäätään, koska tämä niin kuin voimaannuttaa kansan syvät rivit, jos kansan syvät rivit sisäistää tämän asian ja voi jopa tehdä heistä kuolemattomia. Mutta jotta tämä ei olisi niin abstraktia, niin tehdäänpäs tällainen pieni esimerkki tähän näin. Meillä on 3 tällaista profiilia, ihmistyyppiä. 1 20, 1 30 ja 1 vastasyntynyt. Okei? 20 säästää 200 € kuukaudessa joka kuukausi 10 vuotta. Eli laittaa 200 € sivuun joka kuukausi 10 vuotta. Ja kun laittaa ne 200 €, niin laittaa ne niin kuin osakemarkkinoille. Ja tässä oletuksena on se, että tässä saadaan sellainen 7% reaalituotto näille sijoituksille keskimäärin. Ei siis joka vuosi peräkanaa, vaan sillä tavalla, että tässä säästöajanjakson aikana niin 7% keskimäärin vuodessa tuottoa. Tämä on selkeä juttu, eli 20-30 hän säästää ja sitten lopettaa.
Niin, hän lopettaa, mutta antaa sitten sen siihen mennessä niin kertyneen potin kasvaa aina 65-vuotiaaksi asti. Eli 10 vuotta säästetään ja sitten 30-65 eli 35 vuotta annetaan sen olla, siihen ei kosketa. No niin. Sitten on 30, joka säästää sen 200 euroa kuukaudessa, muuten samat speksit, mutta hän säästää ihan sinne 65-vuotiaaksi asti, eläkeikään asti. Okei? Okay? Eli joka kuukausi lapioi sinne 200 euroa, saa sen 7% keskimääräistä vuotuista tuottoa. Eli 10 vuoden sijaan hän säästääkin 35 vuotta, koska hän aloittaa 10 vuotta myöhemmin. Joo. Okei. Okay. Tässä tulee tämä korkoa korolla ilme. Tämä 30 ei saa tätä 20 kiinni tällä tekemisellä. Vaikka hän säästää 35 vuotta. Niin, vaikka hän lapioi 35 vuotta sen 200 euroa joka kuukausi sivuun ja sijoittaa ne sinne samalle osakemarkkinoille ja saa sen saman tuoton, niin koska se 20 aloitti 10 vuotta aikaisemmin ja säästi vaan 10 vuotta, niin silti tämä 20 saa laskennallisesti isomman potin kuin tämä 30. Ohoho. No tämä rupeaa olla kyllä lähenteellä jo ihmettä. No eikö? Se on niin kuin, tässä se korkoa korolle ilmiö niin kuin puskee läpi. Kun sä aloitat, ja tässäkin puhutaan vain 10 vuodesta, niin kuin 10 vuoden etumatka, niin se raukka 30 ei, vaikka hän niin kuin tekee hartiavoimen duunia, vaikka hän laittaa sen 84 tonnia omaa rahaa tähän himmeliin, niin hän ei saa sitä 20 kiinni. Se 20 on noin 340 tonnia siinä laskennallisesti, kun hän täyttää 65 ja tällä 30 300, muistaakseni 30 tonnia. Niin hän pääsee lähelle, mutta hän ei ihan saa sitä kiinni. Ei saa koskaan kiinni. Tämä on niin kuin korkoa korolle ilmiön mielettömyyttä. No, okei. Okay. Joo, näin. Ja sitten mutta eikä siinä vielä kaikki. Oliko sulla vielä yksi tämmöinen esimerkkihenkilö, joka tulee mukaan tähän laskelmaan? Kyllä. Se on vastasyntynyt lapsi. Jos vastasyntyneellä lapsella on fiksut vanhemmat ja ne laittaa 200 euroa sivuun joka kuukausi 2 vuotta. Ai vain 2 vuotta? Joo, eli 4800 euroa yhteensä. Niin sehän vetää näistä 2 edellisestä esimerkkeistä ohi, niin että sujahtaa. Eli se 30 säästää 35 vuotta, se 20 säästää 10 vuotta ja ne kumpikaan niistä ei tavoita sitä vastasyntynyttä, jolle säästetään vain 2 vuotta. Juuri näin. Eli sille ja vastaavasti se 30, ja siis okei, nyt puhutaan siitä, että kaikki tulee sinne jonnekin 340 000 paikkeille tässä esimerkissä, että käytännössä ne on niin kuin, päätyy samaan lopputulemaan, siis sillä niin kuin, jos vähän nyt sallitaan niin kuin pientä heittoa, mutta se iso ero on se, että se 30 joutui maksaa siitä se 80 ja risat 000, se 20 24 tonnia, ja sille vastasyntyneille järkättiin tämä eläkepotti vajalla 5 tonnilla. Ja siinä on tämä korkoa korolle ilmiön voima. Se pointti on se, että aika on rahaa. Onko se aika, mikä selittää tämän koko eron? Se on nimenomaan aika, joka selittää tämän eron. Et loppupeleissä sillä sijoitettavalla summallakaan ei ole niin paljon merkitystä, kuin enemmän sillä on tekemistä sillä ajalla. Kuinka kauan se antaa marinoitua ja kerätä tätä korkoa korolle voimaa tähän ihmeeseen. Kyllä. Ja sitten jos joku miettii, että mikä se on sillä käytännössä, niin se tarkoittaa, tämä on niin kuin sitä, että jos sä saat sen ensimmäiselle vuodelle se 7% tuoton. Siis nythän oli kyse siitä, että osakekurssit menee ylös ja ne tulee alas ja ne heilahtaa niin kuin enemmän kuin 7%. Että sä et tietenkään saa 7% joka vuosi, mutta sä saat keskimäärin siltä aikajaksolta sen 7% vuotuisen tuoton. Jos joku sitten ihmettelee, miten tämä korkoa korolle, mitä se konkreettisesti on, niin se tarkoittaa sitä, että sä saat tuottoa jo syntyneelle tuotolle. Ja näin ollen, niin tämä niin kuin vaurastuminen kiihtyy aina loppua kohti. Okei, eli ekana vuonna tuottoa tuotolle, tokana vuonna tuoton tuotolle ja tuotolle. Ja sitten tuoton tuotolle. Joo. Ja tämä vaan ketjuntuu ja tämä tekee sen kurvin, mikä kääntyy. Se ei ole mikään suora lineaarinen, johtuu pelkästään niistä rahoista, mitä sä oot sinne säästöön laittanut, vaan se tuoton tuotto tekee siitä tämmöisen käyrän kurvin, mikä lähtee kääntymään sitten sinne kohti koillista. No juuri näin. Ja sä voit miettiä sen näin, että jos sä oot vajalla 5 tonnilla jossain puolivälissä,
niin sulla on 100 tonnia kasassa, eikö niin? Joo. Niin jossain matkan varrella sulla on 100 tonnia kasassa, niin jos sä saat 7% tuottoa sille, niin se on 7 tonnia, eikö niin? Jos sä saat 7% tuoton 5 tonnille, niin se ei ole 7 tonnia. Ja sitten vastaavasti, kun sä oot siinä kohtaa, että sun potti on jo 200 tonnia ja sä saat sille 7% vuotuisen tuottoon, niin se on 14 tonnia vuodessa. Se on niin kuin euroissa. Ja näin ollen niin tämä kiihtyy vaan loppua kohti, miten niin kuin vauraammaksi tai isommaksi se potti paisuu, niin sitä niin kuin enemmän sen niin kuin nimellisesti tuottaa niin kuin euroissa. Okay. Tämä on niin kuin, siis aivan järisyttävä juttu. Ja toinen esimerkki siitä on se, että vähän niin kuin yksinkertaistettu malli, mutta on tämä shakkilauta juttu, että jos sä periaatteessa, jos on niin kuin vanha esimerkki siitä, että jos sulla on niin kuin yksi riisijyvä yhdellä ruudulla, siis sä tuplaat joka kerta, kun sä hyppit sitä shakkilautaa ees taas niin kuin niitä ruutuja, niin kun sä päädyt loppuun asti viimeiselle ruudulle, sulla on enemmän riisiä kuin me maailmasta löytyy. Että tämä on niinku se kuulostaa uskomattomalta, mutta näin siinä loppupeleissä tulee käymään. Joo, ja korkoa korolle ilmiö on niinku kyse vähän samasta, olkoonkin, että tietenkään tuotto ei ole 100% joka vuosi. Mistä joku saattaisi miettiä, että hei, 7% tuottoa, niin vedit sä tän nyt hihasta vai onko tämä joku tämmöinen luonnonvakio vai mistä tulee 7% tuottoa, mikä aiheuttaa tämän korolle-ilmiön kiihtymisen sitten ajan kanssa? No se tulee, Jeremy Siegel-niminen proffa on laskenut jenkkimarkkinoiden niin kuin tuotot vuodesta 1802 tähän päivään asti. Ja siinä tämä reaali prosenttiluku tämän yli 200 vuoden aikajaksolta niin on just 7% hujakoilla. Tämä siis perustuu siihen pisimpään tiedossa olevaan aikajaksoon, mitä ylipäätänsä on. Että siitä niin kuin hyvä jatkaa. Ja sitten jotkut sanoo, että no joo, mutta hei, mutta nyt on tilanne niin eri, että ei tästä tiedä, miten tässä menee eteenpäin. Niin mä muistuttaisin siitä, että tämän 200 vuoden aikana, yli 200 vuoden aikana on ollut aika villiä kaiken näköistä mieletöntä hienoa ja sysimustaa huonoa. Tarkoitatko sä sitä, että kun me näitä muita ihmeitä katsottiin, ne oli ihmeitä, kunnes gootit tuli ja rikko sen. Juuri tai näin. Tuli maanjäristys, Joo. joka tuhosi sen. Joo. Tai sitten muuten vaan ei tiedä, mihin se riippuvat puutarhat katosi sieltä. niin kestääkö tämä korolle ilmiö tämmöisiä vastoinkäymisiä? Kyllä se kestää, että jos sä mietit sitä just, että tämän yli 200 vuoden aikajakson mennään tästä taaksepäin, niin aloitetaan nyt vaikka ensimmäisestä ja toisesta maailmansodasta, joka on siis samaa sotaa käytännössä, että siinä vedettiin vähän henkeä ja sitten jatkettiin tappamista, näähän on tappanut enemmän ihmisiä kuin kaikki yhteenlasketut niin kuin luonnonkatastrofit siihen mennessä. Ja ne on mukana tässä aikasarjassa, mitä tämä professori... ne on mukana tässä aikasarjassa ja niin kuin kohtalaisen synkkää ja huonoa ja ikävää asiaa. Mutta sitten yhtä lailla niin on keksitty siis niin kuin sähkömoottori, polttomoottori, lentokone, suhteellisuusteoria, sukkahousut, tupperwaret, mikroprosessorit, älypuhelimet, internetti, tekoäly, lennetty kuuhun ynnä muuta, että onhan siellä kaikennäköistä positiivistakin taustalla. Niin, että tulee kriisi, se aiheuttaa iso dippiä, huonoja tuottoja, mutta taas sieltä se taas aiheuttaa ehkä jonkinnäköisenä omana efektinään sitten näitä innovaatioita, jotka kiihdyttää sieltä kuopan pohjalta palautumista ja taas eteenpäin menemistä, tuottavuutta. Voisi sanoa näin, just nimenomaan tuottavuuden kasvua. Voisi sanoa näin, että mä oon tällainen snadisti uskovainen siinä mielessä, että mun mielestä se 7% keskimääräinen vuotuinen tuotto, niin se kuvastaa sitä tuottavuuden kasvua, mitä ihmiskunta saa aikaiseksi pitkässä juoksussa. Eli ja joku sitten sanoo, että joo, mutta maailmanhan ei voi, talouskasvua ei voi olla niin kuin hamaan tulevaisuuteen asti, niin mä väitän, että voi, koska se arvon luominen niin kuin muuttaa muotoaan. Että se ei tietenkään voi olla niin, että autoja myydään niin kuin siihen tahtiin aina vaan enemmän, vaan siis pointti on siinä, että on aineettomia hyödykkeitä, jotka sitten kasvattaa sitä
taloutta. Tämä näyttäisi olevan se ihmiskunnan sisäänrakennettu tuottavuuden kasvu ja lisäarvon kasvutahti. Niin tähän tämä kuvio perustuu. Mutta minkä takia tämä asia, tämä korkokorona-ilmiö on ollut tämmöinen salainen ihme? Se ei ole ollut kaikkien tiedossa. No ei olekaan. Ja siinähän voi sitten kysyä, että jos sä mietit, että kuvittelet nyt, että sä oot elät jotain 100 vuotta ennen ajanlaskumme alkua ja sä oot tosi kova jätkä ja sulla on sä määräät. Sä oot jehu. Ja se perustuu siis siihen, että sulla on ehkä 100 000 orjaa ja tiedätkö, 300 000 kansalaista, jotka diggaa sua hirveästi ja sä istut sellaisen kivituolissa, joka on 30 metriä korkea ja kattelet sieltä alaisiasi, niin haluaisit sä, että nämä alaiset kaikki hiffaa sitä hommaa ja lähteisi tekemään vaurastumaan pitkäjänteisesti? No ei mulla ole mitään syytä semmoiseen. Että mä oon tyytyväinen siinä valtaistuimeen ja kaikkeen, mitä se on mulle tuonut. Juuri näin. Ja nyt sitten ennen kuin osakkeet oli tällaisia yleisesti vaihdettavissa ja ostettavissa, ja että pystyy sijoittamaan osakkeisiin, niin voisi sanoa näin, että tällaiset teollisuussuvut, mitä meillä on Suomessa muutama, niin ne oivalsi, no ehkä ne ei oivaltanut, mutta ne de facto niin tavallaan järkkäsi itselleen yhden osakesijoituksen. Niin menet sä pienessä perhepiirissä, että ne ymmärsivät, että okei, vuosi vuoden jälkeen, että hei, tähän saattaa kiihtyä tämä homma. Että meidän kannattaa nyt tähän keskittyä ja rakentaa tätä. En tiedä, oliko se niin, että joku teollisuussuvun esi-isä istui yksi aamu siellä vaatimattoman keittiön pöydän ääressä ja joi kahvia tai mitä nyt ikinä siihen aikaan 1700-luvulla juotiin. Ja hän oli helmitaulu siinä, hän niitä palloja siirteli ja huomasi, heureka, olen löytänyt jotain, tulkaa tänne. Joo, että jos mä alan tekemään bisnestä ja tämä firma pysyy pystyssä ja se tuottaa jotain keskimäärin vuodesta toiseen, niin mähän omistan koko maailman parisadan vuoden jälkeen. No niin tai näin, niin joka tapauksessa teollisuussukujen esi-isä on pistänyt jonkun firman pydeen ja lähtenyt sitä pyörittämään. Ja jälkeläiset on sitten kasvatettu siihen, että sähän sitten jatkat tätä hommaa ja sähän et ryssi tätä juttua, ymmärrät sä? Sut on hoonattu siitä heti ensimmäisestä päivästä lähtien, kun sä tulet äidistä ulos, niin hoonattu siihen hommaan. Tämä on nyt sun vastuulla. Nyt se on valtikkaan sulla, tai tämä, mikä tämä nyt on? Taikasauva. Ei vaan siis tämä, kun juostaan ja sulla kapula kädessä. Viestikapula. Joo. Nyt se sulla kädessä, nyt on sun vuoro juosta ja sit sä väännät kersoi ja sitten sä kasvatat niistä tällaisia viestikapulan jatkajiksi. Ja näin tekemällä, niin tällä teollisuussuvulla on ollut yksi helvetin ehkä huonostikin hoidettu osakesijoitusyritys. Aina välillä niin siellä on ollut joku tunari oikein, joka ei melkein saanut sen konkkaan sen firman, mutta sitten on tullut seuraava sukupolvi ja pelastanut sen ja näin poispäin. Ja niillä on käytännössä ollut se yhden osakkeen osakesijoitus 300-400 vuotta. Niin onkin ihme, että niillä on fyrkkaa. Niin, ne on oivaltanut tämän asian. Ja tässä on nykyään sitten, niin nykyään tämä vaurastuminen, kun on demokratisoitunut. Onko se tehty paljon helpommaksi? Sun ei tarvitse perustaa tämmöistä omaa teollisuussukua. Joo, ei. Sä voit pistää sen pystyyn ihan sillä, että sä alat pitkäjänteiseksi sijoittajaksi. No miten semmoiseen ryhdytään? No sellaiseen ryhdytään esimerkiksi sitä kautta, että ottaa jonkun 3-5% sun palkasta ja siirrät sen joka kuukausi sivuun ja sijoitat sen osakemarkkinoille kustannustehokkaasti. Ja sitten ymmärrät olla pitkäjänteinen. Ja sitten sä kasvatat sun jälkeläisistä, kun ne saa tämän potin, niin kerrot heille, että tämä on nyt meidän perheen tällainen juttu, että tätä viedä eteenpäin, täältä kuormasta ei syödä, paitsi jos henki on lähdössä, koska sittenhän se koko kuvio pysähtyy. Et vain ultimate danger niin saa ottaa vähän kuormasta ja tällä mennään ja 200-300 vuoden kuluttua niin me ollaan biljonäärisuku.
sä saat sen kuulostaa noin helpolta, mutta onko se oikeasti noin helppoa? No sehän on, siis se tekeminenhän ei ole vaikeaa, sen kun vaan teet, mutta se, että sä et syö kuormasta, niin se on se vaikea asia. Eli se pitkäjänteisyys, se on niinku se kaiken este, ihan sun ja munkin vaurastumiselle, ja varsinkin mun. Mähän on tehnyt kaiken niin päin prinkkalaan niin heti 20-vuotiaasta lähtien, että aina kun on ollut vähän ylimääräistä, ne pistänyt haisee. Eihän siitä tule mitään. No mutta 20 se on sitä pahinta aikaa. Niin. Et silloinhan niitä rahareikiä keksii kuka tahansa, eikä ne tulot välttämättä ole kovin suuret siinä vaiheessa. Mistä sä silloin irrotat niitä isoja summia, että sä lähdet tykittää tätä, kun sä mietit hetkellisesti, että no joo, mut 30-vuotiaana sitten, niin. Silloin mä hyppään tähän oravan pyörään, silloin mä alan sitä tekee, niin tarkoittaako tämä nyt, että sä yrität motivoida niitä 20-vuotiaita, että jos teidän vanhemmat ei hiffannut silloin, kun te olitte naperoita, aloittanut tätä juttua teille, jo et tehnyt se pari vuotta silloin 0, 1 ja 2-vuotiaana, tätä himmeliä teille, niin teidän pitäisi tehdä se 20-vuotiaana, jättää ne rilluttelut väliin, No ei, jotta sitten ei tarvitse vähentää 30-vuotiaana tätä touhua. Ja se on aina vaan edessä ja entistä vaikeampana. No periaatteessa näin. Paitsi, että mä aloittaisin ehkä sellaisista, jotka niin kun, kuuntelee meitä. Että, niin kun, se nuorin taisi olla 12-vuotias joskus aikoinaan, tai ehkä meidän kuuntelijoiden seassa on nuorempiakin, mutta joka tapauksessa viesti on se, että jos sulla on tunaroita vanhempina, jotka ei ole kasvattanut sua tähän näin, niin kuin ne teollisuus silloin 300-400 vuotta sitten teki, että kun se jälkikasvu tuli, niin 4-vuotiaasta lähtien alettiin kertoa, että susta tulee sitten meidän puljon pomo joku päivä ja sähän hoidat tätä kunnolla ja tässä täytyy muistaa, että bisnestä tehdään tällä tavalla ja pitkäjänteisyyttä. Joo, voit vähän niin kuin pitää kartanoa pystyssä ja näin, mutta se pointti on se, että kuormasta ei syödä mitään ylimääräistä, vaan sitä kehitetään ja tämä koma jatkuu ja näin poispäin. Niin nykypäivänä sun ei tarvitse edes pyörittää yhtään firmaa, vaan sä vaan lapioit sellaisia pieniä summia sinne määrätietoisesti, etkä syö kuormasta. Ja jos sun omat vanhemmat ei sua kasvata tähän hommaan, niin anna nyt sitten Rahapodin kasvattaa sun tähän hommaan. Joo, adoptoidaanko meidän kuulijat nyt tähän meidän pienen teollisuussukuun? No totta kai. Rahapodi adoptoi kaikki kynnelle kykenevät, ainakin henkisellä tasolla, koska näin tämä menee. Ja se pointti, se pitkäjänteisyys on se kaiken, se on se varsinainen akilliksen kantapää tässä kuviossa, että siihen ei pysty. Ja sen takia se viesti on se, että kun sä saat jotain valmistautujaisrahoja tai rippirahoja tai jotain sukulaisilta tai jos ne on roudaamassa sulla jotain hopealusikoita, niin sanot jo fuck that, että mä haluan mieluummin sijoituksen tähän mun panoksen, jonkun pienen lisäyksen tähän mun pitkäjänteiseen tekemiseen, kiitos. Jos ei siltikään kuuntele, niin myy se hopealusikka pois ja ota ne rahat ja laita itsenne sinne. Niin se pointti on se, että sellainen esimerkiksi näiden ylimääräisten rahojen osalta niin aina laittaa siis osan sivuun. Osan voit sitten tällätä niin kuin kaikki muutkin, mutta että jos sä nyt laitat ylimääräisesti sulle annetuista rahoista ehkä 1/5 veksi tällaiseen pitkäjänteiseen säästämishimmeliin, ja sitten kun sä alat tienaa omia rahoja, niin laitat ehkä sellaisen 5% sivuun, niin ei se muuta sun elämää oikeastaan millään tavalla. Ja sillä tavalla, kun sä pidät sen kuitenkin tarpeeksi pienenä sen säästämisen, sen lisän, minkä sä sinne laitat, niin sä viitsit sitä tehdä, ja sitä pitkäjänteisyys, se pirun pitkäjänteisyys, niin se säilyy ja sä onnistut tässä kuviossa. Niin sä vaihdat muutama cafe latte perus Tebolin kuraani hommaa sillä paketissa. No suunnilleen näin. Mutta miten sä motivoit nyt tämän kuulijan, että mitä siellä 6-5 tapahtuu siellä sateenkaaren toisessa päässä? Onko siellä joku kultainen arkku tai Ferrari tai mitä siellä odottaa tätä säästäjää, joka hyppää tähän oravan pyörään ja kiristää vyötä ja yrittää säästää ja kasvattaa pottia. Miksi hän tekee niin? No jos hän on se, joka laittaa tämän itse alulle, joo,
häntä mä motivoisin sillä, että kyse ei ole siitä, että sä järkkäät itsellesi niin kuin fyrkkaan, niin että sä voit ostaa tulipunaisen Ferrarin joku päivä niin, että naapurit on kateellisia ja lopettaa sun kanssa seurustelemisen. Se ei ole sen takia, että susta pitää tulla miljonääri, niin että sä voit niin kuin, kertoa siitä kaikille että, ja spräädällä ja elvistellä, että mähän on muuten miljonääri ja tukka taakse elämä eteen, että köyhä. Tämä ei ole se syy, vaan se ei. Vaan se syy on niin kuin tälle ensimmäisen sukupolven säästäjälle on se, että se niin kuin tällaisella niin kuin pienellä ennakoimisella niin sä järjestät itsellesi vapautta. Vapautta vanhemmista, vapautta pankeista, vapautta, lisää valintoja sun elämääsi, vapauttaa työnantajasta. Eli oikeastaan se ytimessä on se, että sä järjestät sun elämän kaareen lisää valintoja. Koska kun sulla on vähän niin kuin släkkiä, sulla on joku tällainen lainausmerkeissä niin kuin kummisetä ikään kuin tässä niin kuin kasvavassa rahapotissa, tällainen niin kuin tuki ja turva, niin silloin sä et ole niin kuin veitsi kurkulla koko ajan ja sun elämänlaatu on parempi. Ja jos sulla on joskus joku mulkvisti niin kuin pomo jossain firmassa, niin sä voit vaan päättää, että no mähän lähden vetää. Niin kuin normaali ihminen joutuu velkavankeuteen, se on osamaksukierteeseen, asuntolainan tämmöiseen oravan pyörään, että koko se tekeminen on pelkästään sen velan lyhentämistä käytännössä sillä tavalla, että samat mitä tilille kuukausittain tulee, ne myös sieltä menee, niin tämä tyyppi, tämä, joka tämän ihmeen ymmärtää, maailman 8. ihmeen, minkä me heille kerrotaan, niin hän vapautuu näistä kahleista. Hän liihottaa vapaana kuin lintu tuolla. Kyllä, ja siis ei heti tietenkään, mutta ajan kanssa. Ja se on niin kuin näin, että voisi sanoa, että se, joka ymmärtää tämän maailman 8. ihmeen päälle, eli korkoa korolle ilmiön päälle, niin se tienaa tätä korkoa korolle tuottoa. Ja se, joka ei ymmärrä tämän päälle, niin se maksaa sitä. Eli maailma jakautuu kahteen ryhmään. Kyllä. Ne, jotka pelkästään maksaa, jotka siis toisin sanoen maksaa erinäisiä lyhentää ja maksaa korkoa kaiken näköisistä lainoista. Ja sitten toisaalta ne, jotka taas on järkännyt itselleen oman elämänkaarensa rahoittamiseen, niin tällaisen vetoavun, jossa tienaa sitä. Siis totta kai ensimmäiselle sukupolvelle, niin tähän tarkoittaa sitä, että totta kai sulla on asuntolainaa myös, mutta sulla on myös tämä niin kuin salkku, joka tuottaa sulle korkoa korolle ilmiötä. Niin sä tavallaan niin kuin se ensimmäisen sukupolven niin kuin tekeminen on sitä, että se on vähän niin kuin 50-60, mutta sitten pikkuhiljaa, niin se alkaa, niin kuin, sulla on jo siinä ensimmäisen sukupolven edustekijällä, alulle panijalla, niin hänelläkin on jo hyötyä siitä, koska sulla on sulla on joku sellainen taloudellinen turva, joka kulkee siinä sinun vierelläsi läpi elämän tyrskyjen. Okei, se ensimmäisen sukupolven porukka, ne joutuu ehkä muutaman neliön nipistää siitä asumisesta. Ne pystyy asumaan yhtä leveästi, kun se kaikki raha ei mene siihen, vaan he joutuu sieltä vähän niin kuin irrottaa tähän pottiin, käynnistääkseen tämän ilmiön toimimisen. Paitsi, että mä sanoisin, että se, että jos sä sisäistät tämän, niin se ei ole pelkästään sitä, että sä hyödynnät tätä korkoa korolle ilmiötä säästämällä joka kuukausi pieniä summia näin, vaan kun sä sisäistät tämän, niin sä ymmärrät niin kuin muutenkin sinun elämän tavoissa ja elämän valinnoissa tämän mielettömän asian ja sen merkityksen, joka johtaa siihen, että susta tulee vähän sopivasti saita sillä tavalla kuin joku Kamprad tai Warren Buffett tai joku tällainen. Kaikki on ollut siis sillä tavalla, eihän niillä on ollut ihan hyvä elämä. Eikö niin? Mutta sä oot tavallaan niin kuin ymmärtänyt sen, että se mentaliteetti, että ei sillä ole väliä, että mä ostan nyt mä pistän vähän ränttäläksi, tiedät sä. Ja sä sanot näin itsellesi joka toinen kuukausi. Niin se on äärimmäisen kallista suhteessa siihen, että sä vähän, ei paljon, mutta snadisti aina ennakoit ja mietit, että hei, jos mä en nyt osta ylimääräistä kelloa, kun mulla on jo yksi kello ranteessa, niin mä pystyn niinku mä voin laittaa sen sivuun ja sen niin kuin tuottaa mulle ja
se varallisuuden hengetär kävelee sitten siinä sun vieressä läpi sen koko sun elämän. Ja jos sun elämän varrella tapahtuu sitten jotain ikävää, niin se totta kai sä voit tukeutua siihen. Se on niin kuin se pointti. Se on se hyöty tässä tekemisessä. Että jos tarvit sydänleikkauksen, niin sit sä otat sitä potista. Se ei ole hötkylyä. Ei, tietenkään. Sitten sä vaan kävelet sen sydänleikkauksen ja makso mitä maksoi ja sen jälkeen homma taas jatkuu. Juuri näin. Se päällimmäinen, perimmäinen tekeminen on siitä, että niin kuin arjessa vähän valitset pois niin kuin sen 5% tällaisesta, joka menisi todennäköisesti kaikennäköiseen turhuuteen anyways. Niin sä vaan niin kuin kanavoit siitä sivuun koko ajan, pienen slicein. Et tuhlaa siihen marmoripalatsiin nyt rahoja, et. Ei. Mutta mitä sitten, jos gootit hyökkää tai tulee pörssiromahdus? Miten sitten pitää toimia? Sitä pitää vaan jatkaa, sitä tekemistä. Meinaat sä, että nyt oikeasti gootit ilmestyy Helsinki-Vantaalle ja alkaa mesot täällä, niin sä kylmän rauhallisesti kattelet vaan sitä sun pottia ja sä et tee yhtään mitään. Juuri näin, koska se pointti on, niin kuin, otetaan yksi askel taaksepäin. Ihan kaikkien, tehdään nyt tämä selväksi, ihan jokaisen meistä. Tämä pitäisi olla yhtä itsestään selvää kuin, että hampaat pestään aamuisin, koska henki muuten haisee ja kun sulla ei ole kohta enää kavereita. Niin yhtä itsestään selvää, kun sulle opetetaan yleensä, että niin kun hampaat pestään aamuisin, niin sun pitäisi koko sun elämänkaaren aikana, jos tässä on nyt joku 10-vuotias, joka kuuntelee, niin fine. Niin siitä lähtien niin sun pitäisi koko ajan laittaa snadisti fyrkkaa sivuun ja sijoittaa se kustannustehokkaasti osakkeisiin joko suoraan tai vielä tehokkaammin kustannustehokkaiden osakeindeksirahastojen kautta. Ja sitten olla pitkäjänteinen. Tämä on niin kuin se juttu. Tämä on sellainen asia, se on niin kuin helvetin tylsää. Se ei niin kuin tuo sun tähän päivään niin kuin mitään hirveän isoa eroa, mutta jos sä oot sisäistänyt, saanut tämän valaistuksen, valaistumisen, sun vierelle alkaa syntymään tällainen niin kuin varallisuuden hengetär, joka kasvaa, jonka voima kasvaa päivästä toiseen, vuodesta toiseen, ja johon sä voit aina sitten nojautua, jos elämä koettelee matkan varrella. Onko se vieressä vai olkapäällä sellainen hengetär, joka kuiskuttelee siihen korvaan, että jaksa? No mun puolestani niin sä voit mieltää sen niin kuin vaikka sun pään päällä, jos sä haluat. Se on ihan fine, mutta se kulkee siinä sun vieressä, ehkä mun maailmassa viittaatte tällaiseen niin kuin muihin esimerkkeihin. Tämä on niin kuin se, mitä sun pitäisi tehdä. Ja sitten jos gootit iskee, tulee armoton pörssiromahdus, niin jatkat sitä tekemistä. Siis tämä kuviohan toimii nimenomaan sillä tavalla, että jos sä saat yhtäkkiä 3 yhden hinnalla, markkinoista lähtee niin kuin 2/3 niin kuin kursseista pihalle, niin sehän on niin kuin fire sell. Sehän on niin kuin, siis markkinoilla saa kaiken niin kuin 3 yhden hinnalla. No totta kai sä jatkat sitä säästämistä. Niin tarkoittaako tämä nyt sitä, kun normaalisti ihmiset ryntää alennusmyynteihin hullukilto silmissään ihan normaalistikin. Ja ostaa kaiken näköistä turhaa. Niin pörssiromahdukset on vaan parempi chanssi kiihdyttää tätä ilmiötä. No nimenomaan, juuri näin. Ja sitten se pointti on just se, että ei kannata kuunnella kaiken näköisiä viisastelijoita siitä, että siis mekin puhutaan täällä, että niin kuin, no kiinteistöbisnes nyt näyttää siltä, että nyt se niin kuin, mahdollinen paha tulee niin kuin sitä kautta niin kuin keittiön ovesta sisään ja pankeille tulee ongelmia ja sitten pankit alkaa kaatuilla ja sitten meillä on täydellinen katastrofi niin kuin saatu aikaiseksi. Kiitos keskuspankkien määrälliseen elvytykseen ja näin. Niin se pointti on se, että me ei tiedetä, mutta ei tiedä kukaan muukaan, koska tämä tapahtuu. Niin ei kannata niin kuin alkaa himmailemaan tässä pitkäjänteisessä tekemisessä, vaan se pointti on nimenomaan se, että kaikki nämä esimerkit, jotka osoittaa, että tämä on kannattavaa tekemistä, niin se perustuu siihen oletukseen, että sä kuukaudesta toiseen, vuodesta seuraavaan, niin jatkat tätä tekemistä, meni markkinat ihan minne tahansa, koska se pointti on just se, että jos sä alat himmailemaan, tai pelästyttä, et jatka, niin sitten sä et pääse siihen keskimääräiseen 7% vuotuiseen tuottoon. Tarkoitatko sä, että
kun teollisuussuvun edustajat kuuntelee Rahapodia, me puhutaan jostain tulevista mahdollisista kriiseistä, niin niillä ei ole kurat housussa ja ne ei pistä niitä yrityksissä myyntiin sen perusteella. No, erittäin hyvä pointti. Ei pistä vai? Ei pistä. Ei ole koskaan pistänytkään. Siis tämähän se on ollut, että nämä teollisuussuvut on mennyt läpi harmaan kiven niiden firmojensa kanssa ja taistellut sen eteen, että ne pysyy pystyssä. Ja niin loppupeleissä tämmöiset epävarmat ajat, niin ne on heille jopa chanssi. Ne on heille nimenomaan chanssi. Ja kun sulla on, saat järkättyä itsellesi, niin kun tämä vauraus kasvaa, niin sitten sulla on yhä enemmän chanceja hyödyntää näitä tällaisia niin kuin maailmanlopputilanteita lainausmerkeissä. Et niinhän se nimenomaan menee. Ja sitten niin kuin me köyhemmät, niin katsotaan vaan vierestä, että jos tässä nyt kiinteistömarkkina niin kuin posahtaa, niin katsoo vaan vierestä, että voi vitsi. No onhan se kiva olla tollainen miljonääri, kun sä pystyt ostelemaan niin kuin 30 kämppää niin kuin, 3/3 hintaa kuin mitä ne oli viime vuonna. Mutta turhaan olla sitten se katkera, vaan mieluummin ehkä niin, että sä järjestät itse sellaisen asemaan, minkä se sulle suodaan, pitkäjänteisellä, kustannustehokkaalla säästämisellä osakkeisiin, niin järjestät itselle sellaisen aseman, että säkin pystyt hyödyntämään näitä vielä niin kuin isommin. Mutta lähtökohtaisesti se pointti on se, että aloitat sen kuukausittaisen säästämisen, laitat sinne sen 5% sun nettopalkasta, mikä sun palkkatilille tulee, jatkat sitä kuukausittaista säästämistä, minimarkkinat huutaa 10 uutiset, että nyt osakekurssit vaan menee ylös, että niin kuin sky is the limit, ja sitten kun ne sanoo, että ei tästä tule enää yhtään mitään, ihmiskunnan tekeminen loppu tähän ja mitään ei kannata enää omistaa, niin älä välitä. Tai vaikka jopa Rahapodissa sanottaisiin, että nyt näytää kyllä huonolta täällä tämä, niin älä välitä siitäkään, koska se pointti on se, että ensinnäkään kukaan ei tiedä, koska ne posahdukset tulee, ja toiseksi, kun ne posahdukset tulee, niin varsinkin silloin sun pitää jatkaa sitä tekemistä, koska silloin sä teet ne parhaimmat hankinnat tietenkin. Siksi ja siitä samasta syystä niin on niin kuin aina on hyvä hetki aloittaa. Et jos joku meidän kuulijoiden keskuudessa ei ole tai on joku sellainen, joka ei harrasta pitkäjänteistä säästämistä. Onko semmoista? En tiedä, mutta jos sanotaan, että lähtökohtaisesti ehkä ei, niin jos meidän kuulijoiden keskuudessa on sellaisia, niin kuin heillä on jotain kavereita tai tuttuja, jotka ei harrasta tätä, niin niille voisi sitten he vinkata, että kuuntele tämä jakso, että kannattaisi niin kuin aloittaa. Ja sitten aina ensiksi tulee, että no, kannattaako nyt, kun tekin olette maalannut niin kuin synkkiä pilviä maan taivaalla. Totta kai. Se on aina hyvä. Siis joka hetki tästä päivästä eteenpäin, niin on hyvä hetki aloittaa. Ja sitten jos markkinat posahtaa, niin sitten on vielä parempi hetki aloittaa. Mutta sitten kun ne on niin kuin korkealla, niin silloinkin on hyvä hetki aloittaa, koska me tiedetään, että niin kuin Trend is my friend ja momentumit ja muut, nyt ollaan menty 14 vuotta yhtäjaksoisesti ylös, vaikka maailma on menossa niin kuin huonoon paikkaan. Niin totta kai. Niin tällainen tekeminen on se juttu. Ja sitten vaikka sua kiinnosta, siis vaikka siis olet poliittisella kartalla millä tahansa niin kuin laidalla, vaikka sun maailmannäkemys niin kuin kuluttamisesta on ihan mikä tahansa, vaikka niin kuin, sä oot syntynyt köyhään tai rikkaaseen perheeseen, se on niin kuin ihan sama, että tämä koskee kaikkia. Niitä on tosi demokraattinen. Tämä on täysin demokraattinen, tämä maailman 8. ihme. Tämä ei kato niin kuin syntyperiä eikä mitään muuta, vaan ja kaikki saa saman tuoton. Se, joka laittaa 15 euroa kuukaudessa sivuun ja se, joka laittaa 1500 euroa kuukaudessa sivuun, ne saa ihan saman tuoton sille kyseiselle summalle. Lähtökohtaisesti näin. Jos ne laittaa sen samaan sijoitukseen, niin sieltä tulee se sama tuotto. Et se on niin kuin kansankapitalismin mahdollistaja tämä 8. ihme. Se on kyllä pähkinänkuoressa ihme juttu. Pakko sanoa nyt, että me ollaan pikkusen subjektiivisesti, koska tämä maailman 8. ihme, tämä on Rahapodin meidän keksimä juttu. Niin, totta kai. Ja me omitaan se nyt tässä. Mutta vertailussa näihin muihin 7 ihmeeseen, niin mun mielestä tämä on ehkä kaikkein kovin. No tämä on vähän sellainen universaali, että siis niin kuin Darwinin
tämä, jota pidetään niin kuin tiedemaailmassa ehkä merkittävimpänä niin kuin havaintona, survival of the fittest periaate ja miten niin kuin DNAt ja genomit kehittyy sukupolvesta toiseen. Se on aivan järisyttävä oivallus. Sitä pystyy hyödyntämään tekoälyn kouluttamisessa ja kaikessa mahdollisessa. Se on aivan valtava oivallus. Mun mielestä vielä niin kuin isompi kuin suhteellisuusteoria. Ja tiedemaailmassa niin nämä kai on keskenään niin kuin suunnilleen samalla tasolla. Mutta tämä maailman 8. ihme, niin tämä on sellainen, tämä on niin kuin ihmisläheinen, koska tämä on mahdollista kaikille. Et siis kaikki ei välttämättä ymmärrä suhteellisuusteoriaa ja kaikilla ei ole niin kuin rahkeita niin kuin lähteä pohtimaan niin kuin survival of the fittest logiikkaa niin kuin jossain tekoälyhommissa, mutta ihan kaikkien tulee jollain tavalla rahoittaa se oma elämänkaari. Alussa se on Suomen hyvinvointivaltiossa, niin se on valtio ja vanhemmat, sitten se on sun stintti tehdä sitä ja sitten jossain vaiheessa sä sitten elät taas niin kuin saat eläkettä. Mutta jollain tavalla sun täytyy rahoittaa se sun elämänkaari. Ja sä totta kai voit mennä duuniin, sä voit ryhtyä yrittäjäksi, sä voit tehdä vaikka mitä, mutta siihen teit mitä tahansa, niin siihen kylkeen kannattaa lähteä kasvattaa tällaista vaurauden hengetärtä, joka kulkee sun rinnalla läpi harmaan kiven. Ja tuo sitä vapautta. Ja tuo sitä kasvavassa määrin, kiihtyvässä tahdissa vapautta valita. Ja sitten jos mä teen vielä vertailun, kun suurin osa näistä 7 ihmeestä, niin ne on tuhoutunut, ne on kadonnut, niitä ei enää ole nähtävissä. Siellä on se Keopsin pyramidi. Se on varmaan näyttävä ilmestys. Jos mä elämän aikana käyn sitä katsoa, niin wow. Mutta siltikään niin se ei tuo mulle vapautta. Se ei sen reissun jälkeen sitten ihan hirveästi lämmitä enää sitten. Ehkä ne muutamat fotot siitä, että mä oon nyt siellä huipulla ja iso oli, mutta Instaan menne laitetaan. Mutta loppupeleissä se on kivikasa. Niin on. Et siitä ei nyt ole semmoiseksi ihmeeksi, mitä sä jaksasit hehkuttaa siellä suuvahdossa aamustiltaan. Ei niin. Ja tämä maailman 8. ihme tuo vapauden ihan jokaiselle meille. Mun mielestä tämä on niin kun, siis maailman mittakaavassa ihan järisyttävä juttu. Ja se on varsinkin meidän sukupolven, alkaa meidän sukupolvesta, niin tämä on tehty täysin demokraattiseksi siinä mielessä, että tämä on täysin mahdollista, siis kustannustehokas. Eli ei se, että sä maksat niin kuin jotain 1,5% hallinnointipalkkioita joka vuosi, joka syö tästä, jarruttaa tätä vaurastumista ihan hysteerisesti. Siis tästähän on esimerkkinä se, että jos sä keskimäärin 7% vuotuisen tuoton sijoituksillesi, niin jos sulla on 2% kulut, niin ne 2% kulut syö puolet siitä tuotosta, mitä sä muuten saisit 30 vuodessa. Eli siis tämä kustannustehokkuus on tässä nyt ihan ytimessä. Niin suunnilleen meidän sukupolvesta lähtien tämä on ollut mahdollista. Ja tästä hamaan tulevaisuuteen todennäköisesti onkin. Ja nyt on kyse siitä, että sinä kuulija ymmärrät tämän jutun ja tämän viestin, ja sitten se on tosi tärkeää kasvattaa jälkikasvusta sellaisia, että ne ottaa sitten tämän viestikapulan ja juoksee sitten sen oman elämänkaarensa aikana samalla tavalla ja kasvattaa jälkipolvestaan oivaltajan ja näin poispäin. Ja sitten 200-300 vuoden kuluttua olit sitten kuka tahansa, mistä tahansa oloista, niin sä oot sitten se, jotka oot pistänyt tämän oman sukusi täydellisen vapauden alulle. Korko korolle, johan on ihme. Nyt laitat palautetta. Onko tämä eka kerta, kun kuulet tästä ihmeestä? Mitä fiiliksiä tämä sinusta herättää? Saatko sen helposti käyntiin? Joo. Tunnetko naapureita, kavereita, jotka ei ole tästä kuullut? Pistätkö tätä ilosanomaa heille jakoon? Laita palautetta #rahapodi@nuune.fi. Kommentoit kirjekyyhkyllä, joutsenella, tubeen, pilveen, ihan mihin vaan. Ja katsotaan, mitä palaute tulee, ja ensi viikolla vielä vikarypistys tässä ennen lomia. Moi moi. Moi.
Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.